Terve vaan kaikki katsojat siellä. Tervetuloa uuden videon pariin. Meikäläisen kanavalla ollaan päästy jo siihen pisteeseen, että mun koko kanavan näyttökertoja on kertynyt 200 000. Ja lisäksi mä oon saanut uusia tilaajia. Nyt on siis pienen juhlan paikka. Oikein iso ja lämmin kiitos kaikille, jotka on katsonut mun videoita. Kiitos kaikille tilaajille. Ja tosi iso kiitos myös uusille tilaajille. Ootte mahtavia. Ilman teitä ei olisi meikäläisen YouTube-videoita. Mä tykkään tehdä videoita, pelivideoita, mitä nyt sattuu ikinä keksimään. Ei muuta kuin nauttikaa tästä videosta. Nyt siirrytään meikäläisen yhden lempipelin pariin. Nauttimaan moottorirehun huumasta. Ei mulla muuta. Nähdään uusien videoiden parissa. Moikka moi! Huom! Karhutalli etsii edelleen uutta kuskia. Hakuaika on käynnissä. Ilmoittaudu ihmeessä, jos haluat päästä moottoriurheilun huipulle.